Moro. Nyt kasataan Powered pää Asus Unbreakable pelitietokone. Joo. Onneksi nää tulee aina nauhalle. Emolevynä meillä on Asus TUF Gaming X570+. Muistena meillä on Corsair Vengeance 2x16 gigaa. Tallennusmediana meillä on Kingstonin 1 teran KC2500 M2 SSD-levy. Ja prosessorina meillä on AMD Ryzen 9 5900. Kotelona meillä on Asusin TUF Gaming GT501. Hirveä, kun meillä on näin paljon kaikkia tämmöisiä 49 näyttöä ylimääräisenä ja kaikkea, niin ei tää mahdu tekemään töitä. Mä haluan nyt ottaa tän tuulettimen irti. Miks? Mä oon näitä mun omia fiksaatioja. Se näyttää hyvemmältä. Mä kierrän sen ton oman tuulettimen ympäri ja sit mä käännän sen tuulettimen niin, että se on sopivan mittainen. Elikkä se lyhyt osa tulee tänne vasemmalla alas eikä esimerkiksi täältä. Small details. Tiedätkö, kun mä kierrän tän nyt itse ympäri, näin, mä laitan sen tohon, niin sit mun pitää kääntää se tuuletin tietenkin niin päin, että se tulee tänne vasemmalla alhaassa. Se ei hyödytä, jos se lähtee täältä oikealta ylhäältä, pitää se laittaa emolevy suunnilleen tähän kohtaan. Mm. Onkohan nämä oikeat ruuvit? Ei nää oo. Kukaan ei olisi huomannut, ellei sä ois kertonut sitä kameraa. Ei varmasti olisi. Prosessoria jäähdyttää Asusin ROG Strix LC360. Virtalähteenä meillä on Asus ROG Strix 850-wattinen Gold-versio. Näytönohjaimena meillä on Asusin TUF Gaming RTX 3080 Ti OC eli tehdaskelotettu malli. Ja ei muuta kuin pelaamaan. We'll be right back.